No niin, siellä Oululeva valmistaa, tämä me valmistaa, Leena Kastala ottaa vesipunkkeria. Mä otetaan vesipunkkeria, tuolla mä tuon septilet, kun panin tuonne jo tuonne tankillikeille, imuaukolle. Täällä Leena antaa mulle avaimen tuonne, että mä saan tuolta auki tuon vesikaappi. Tuolta se vesikaappi auki, se on tuolla, tuolla se vesikaappi tuolla Oululaavan liikin. No niin, sillä pojat viire ja laittele lissi. Täällä on tämmöstä juulan tuntua toppi. Joo, 17. heinäkuuta täällä Toppilasalamessa Oululaava valmistautuu siirtymään tuonne toiselle rannalle, Toppilasaaren rantaan. Sillä on Amerikan kaara tapahtuma joku ja siellä ei ole Alpo on sinne siirtynyt ja tuota tässä täällä koneet on käynyt ja valmistellaan tätä irtautumista. Ja Amerikan juttuja siellä, autoja. Joo. Joo, se on hieno. Joo, no se on kiva ja tämmönen tapahtuma. Teillä on hieno kahvila nyt siellä. Joo. No niin, näin. Minäpä katon, mä otan vähän. Siellä on liput ja kaikki. On. Upeita tapahtumia. Näitä tarvitaan lisää tänne Ouluun. Näin, ja siellä jo tämä Alpo, tämä meidän perinnealus on siirtynyt jo eilisessä päivänä sinne eilisessä iltana sinne. Ja tässä nyt seuraillaan tätä. Siellä on vanhoja autoja todennäköisesti tulee nyt tuonne. Tätä on, tuolla on jo joku hot rottivehe, mikä siellä onkaan. Tämä on mielenkiintoista nyt. Näin on ja täällä tätä Toppila silmästä muutenkin tänne näin yleisemmin. Katsotaan. Seurataan tätä, lähtötunnelmaa. No näin, täällä on jo peräkäysi löydetty ja täällä on tuota Tepon kaakkuri, hovi, peuportti elämyksiin. No niin on, täällä on Cafe Oulu, merellinen Oulu. Näin siinä ollaan lähtötunnelmissa, lähtötö. Seppo varo! Se on mukava tuolta ja tuommoisia tapahtumia. Täällä on vähän semmoista oikein niin kuin kesää meininkiä, näin. Siinä on tämä leko sieltä keulasta ja näin siellä keula irtoaa, näin. Täällä on vielä löysää yhteyttä. Ei, nyt sitä sitten ollaan lähössä. Irti on, no näin. Näin täällä merellinen Oulu, Oulun laiva siirtyy tuonne toiselle puolelle Toppilaa. Toppilasaaren rantaa, näin on siinä. Siinä on irtautuma nytten laiturista. Näin, siinä ollaan jo kulussa. Näin on, ja siellä siellä on meidän alus tuolla Leena, siellä on tuolla siivellä kuvaamassa. Näin siis. Enska! Enska, hyvää matkaa! No niin, tää ei oo laiva irti sieltä. No niin, näin siinä. Oulu ohittaa meidän aluksen. Sen on Leena siivellä kameran kanssa kuvaamaan. Se käy kääntyvällä tuolla ja sitten on tarkoitus kaiketin mennä tuonne Alpon seutuville. Siellä on se old car. Näyttely, vanha ajan autojen näyttely. Joo. No niin, Leena on siellä kuvaa tuolla meidän aluksen siivellä, Crescendon siivellä. Ja täällä se on Oululaiva tuolla Rantatoppila
kuppeilla kääntymässä. Näin siellä se manoveraa se pentti tänne päin ottaa, että se on nyt vaakana vaikka tuuliva. Sieltä ne pikkuhiljaa lähtee. Niin, ja tässä on tämmönen helmi täällä vanajautojen tapahtumassa Toppilaan möljällä. Täällä on taitaa olla Timo entisöimä tämä alunperin tämä Citroën. Olemaan semmoista suurta urheilujuhlat tuntuu. Hieno. Tämä on vahtia, mutta teille karkaa työmiehet. Ja olen jäsyt vehkeen. Te niin sallaa siirtyy, että eilen totta hiljaisia miehiä, kun ei tiedä mitään, kun lähtevät. Salaiset kansiot, joo. Täällä on Oulun kunnia-arvoisa MS Alpo esittelyssä kans näin. Ja siellä on Oulun laivan tulossa tuon. Näin se tulee tää kaveriksi ja täällä myyntipöytiä laitetaan tapaan. Joo, täällä on Alpo ja siellä on Crescendo tuolla Cassandra-alajoksulla näin kun katsotaan. Ja tässä pojat laittaa näitä tarjoilukioskeja tänne. Tämmöstä alkaa tapahtumaan tästä muodostua. Näin siitä Oulu lähestyy. Lähestyy silloin Matti ottaa köyttä kiinni. Sieltä ne Oulut tulee siihen. Siellä on tuolla on mielenkiintoisia. Tuolla on vanhan tommonen hotrotti-autokin. Oi, täällä on mielenkiintoisia juttuja. Siis se Oulukin asettuu. No niin, näin se sieltä lipuun tää laituri Oulun laiva. Kyllä. Se on sitten kaunista katseltavaa. No niin. No niin, näin siinä ollaan jo sitten. Keulakäynti on jo kiinni ja täällä ollaan sitten, että saadaan tämä ahteli tähän kanssa. Näin se ollaan, siihen on saatu tänne saaripuolen lain. Siihen se tulee. Näin. Täällä tapahtuma kohta on valmis, kun tulee vielä niitä vanhoja autoharrastajia tänne. Niin siitä saa hieno juttu vielä tänne viikonloppuun. Hieno vene. Mikä vuotinen tämä? 58. Joo, jännä juttu, kun meikäläinenkin on leiponut jonkun verran tätä kuttaperkkaa. Lasikuitua on tehnyt, lasikuitua. Näin, täällä on tämmönen hieno kiesi. Vau. Vaani saa tämän tapahtuman nimi. No, hieno. Tapahtuman nimi on tuolla. Tänässä lukee Old Motor Shop Oulu, mutta täällä lukee tämä Old Motor Shop. Tuu tänne. Jees, täällä on. Mikä ne tuo pyörä, niin mitä ne nuo hotrottivehkeitä, mitä ne on? Täällä. Oh, kiitos. Hieno juttu tästä. Toivotaan, että tulee hieno. Ainakin hieno päivä tulo. On. Upeeta. Me jäätiin tuonne meidän patille. On Leena tuolla rannalla. Me jätään lähteä sinne. Niin se on vissiin viisa. Vai otetaanko me? No niin, ja tapahtuma on Old Motors Day. 17.7. Näin on Toppilan möliä. Kuikki oli silloin nuorena miehenä. 56 mali puikki spesiaali. Joo. Jees. On mukava, kun tämmöisiä tapahtumia. Mä oon kaivannut aina sen. On näin jänniä vehkeitä. Täällä on vähän aurinko tuonne päin paistaa. Täällä on
Oli kaali tämä vene, tuota, mitähän tämä on tehty? Onko tämä suomalaista vaan mitään valmistettu? Ei ole tietoa siitä, joo. Näin laivat on liittynyt sinne ja vettä. Meidän kannat jatketaan näitä laivaa huoltohommia. Me pantiin täällä septipumppu imemään septiä ja pantiin veripotista veri menemään sinne makiaveri sinne meidän laivan tankkiin. No näin alkoi lauantaa päivä, 17. päivä. 7. joo, 20.